Tervetuloa Sanna Ukkola showhun Puhutaan presidentin vaaleista. Asetelmat on todella jännittävät. Haavisto ja Stub olivat eilisessä maaseudun tulevaisuuden kallupissa rinta rinnan. Ha Stubb on ollut nousussa Haavisto Hivenen laskussa. Mika Aaltolan romahdus on ollut näiden vaalien kaikkein dramaattisin. Nyt puhutaan presidentin vaaleista viestintäasiantuntija Katleena Kortesson kanssa. Kokoomuksen kansanedustaja Teresa Sammanlahden kanssa ja toimittaja ja Ivan Puopolon kanssa. Tervetuloa. Kiitos, kiitos, kiitos. Niin, Katleena, selitä meille, mitä ihmettä Mika Aaltolalle on tapahtunut? Hän oli jossain vaiheessa siellä niin ihan, ihan tuota, ykkösehdokkaiden joukossa eilisessä maaseudun tulevaisuuden kannalupissa 3 prosenttia. Joo, ää illuusio ja kuva on aina eri asia kuin todellisuus. Et julkista on helppo rakastaa ja silloin parhaimmassa Gallupissa, siis lokakuussa 22, niin, niin oli yli 40 kannatus. Se oli teoreettista illusionääristä kannatusta siitä ihmisestä, joka näin, jonka näimme päivittäin uutisissa. Nyt me nähdään todellisuus. Tämä on se, että kuinka moni oikeasti hyväksyisi julkiksen kumppanikseen, niin siellä on kolme prossaa ihmisistä, jotka enää allekirjoittaa tämän. Se, että sopiiko Altola oikeasti presidentiksi, niin eipä ehkä sovi. Tere, mikä on totaalisen romahduksen taustalla? No, en voi olla komppaamatta Katleena Hän on toki niin kannuksensa ansainnut, mutta kyllä minäkin jo jotain sometuksesta tiedän ja, ja tuota siitä, miten julkisuus kohtelee ihmisiä. Ja mä väitän, että tämä että, että, että Katleena-analyysi siitä, että tuli väärä illuusio siitä, kuinka paljon sitä kannatusta oikeasti on. Et silloin kun Aaltolahan nousi silloin otsikoihin, kun Venäjä aloitti laimahyökkäyksessä hyökkäyksessä Ukrainaan vajaa pari vuotta sitten, ja Aaltolaan vietiin joka käänteessä hänellä oli monta haastattelua päivittäin. Hän jopa itse sanoi julkisuudessa sitä, että kun joutuu kaiken kaiken herellä oloaikansa juoksemaan haastatteluissa, niin sulle saattaa äkkiä tulla semmoinen illuusio siitä, että hittolainen, että, että määhän onkin tässä vasta päällikkö. Ja varsinkin kun ei ollut muita kisassa mukana. Hänen, hänen presidenttipelispekulaatio alkoi silloin jo kauan kauan aikaa sitten, kun muut ei ollut vielä edes valmistautumassa. Ja sitten tietenkin muilla kokeneilla poliitikoilla, niin heillä on kampanjakoneista ja se kokemus. Siis pelkästään se, pelkästään se että sä oot käynyt yhdet vaalit, niin antaa sulle jo aivan erilaisen pohjan tähän seuraavat vaalit kuin vaikka Aaltolalla, joka ei ole elässään tehnyt ensimmäisiäkään vaaleja. Ei, ei se ole helppo, Ivan. Niin, siis ja Aaltolalla on myös tietysti tietyllä tavalla, hänellä oli, mitä mä sanoisin, niin kuin perusteita odottaa, että hyvin menee. Hän oli Galluppien ykkösenä, mm. hän oli voimasti silloin vielä joku, joku aika sitten mutta sanoisin, että se on näin ensinnäkin, just niin kuin Tere sanoi, että, että kokemus öö, on niin massiivisesti suurempi näillä hänen kilpakumppaneillaan, heillä on ne ja muuta, että Aatolalle olisi jäänyt sit siinä ehkä ainoa sellainen strateginen muuvi olisi ollut siis tämmöinen trump ylimielinen öykkäröinti ja, ja populismi. Siis millä hän mun mielestä lähtikin itse asiassa aluksi nämä hänen kommentteja. Aivan ehdokkaasta jopa. <tys> <jokkaan> <tys> <jokkaan> <tys> <jokkaan> Mut sit hän on pikkuhiljaa tullut ehkä, ikään kuin alkanut pelata näiden muiden poliitikkojen peliä, ja ilman muuta ei voi pärjätä siinä, koska ne on niin, niin paljon parempia. Tosin voi olla niin, että edes tämä ei olisi auttanut, että tässä saattaa olla esimerkiksi tenniksessä, jos, jos tasoero kasvaa liian suureksi, niin mikään ei auta, mm -hmm. ei voi tehdä mitään. Mm -hmm. Niin voi olla, että tässä on Aaltolan kohdalla tämmöinen tilanne, ja sitten toki se rahapuoli siellä, että Stubin kampanjakoneiston budjetti on jotain puolitoista miljoonaa. Aaltolallahan ei ole rahaa ollenkaan. Mm -hmm. Aaltola on itse selittänyt tätä jotenkin, niin, että media on tässä taustalla, että kun media on tehnyt hänestä kriittisiä juttuja. Ja kyllähän media itse asiassa onkin tehnyt aika kriittisiä juttuja. mikä Aaltolasti, jos katsoo, että miten muihin ehdokkaisiin ollaan suhtauduttu, niin tuota, kuinka paljon pistäisit Katleena median piikkiin? No mediahan on aina helppo syyttää. Mutta, mutta, ei ne uutiset tyhjästä, entä tyhjästä ole tehty. Että kyllähän siellä on ihan, ihan aiheesta kritisoitu. No mitä hän on tehnyt väärin? Ää, no siis hänen presidentin, presidentinvaalikampanjansa, siinä hän, hän ei kilpaile presidenttiydestä. Hän kilpailee siitä, että kuka olisi paras isä somessa ja kuka olisi kivoin someinfluensseri ja paras lumenheittelijä hangessa, kun hän elää perhearkeaansa. Mä en usko, että se on se, mitä presidentiltä haetaan. Niin hänhän toisaalta, hän, hänellä on niitä, joita polvistu, polvistutaan vaimonsa eteen kirkon portailla. Niin. Nämä on siellä Instassa, mutta sitten taas Twitterissä hän pyrkii niinkö puhua puhu ulkopolitiikasta, mm. mitä, mitä sanot? No, Aaltola olisi ihan takuvarmasti ollut fiksumpaa pysyä siinä Twitter-viestinnässä ja tämmöinen, sä yhtäkkiä nouset. Mediahan hänet nosti. Kyllä. Se on niinkö ensinnäkin ihan, ihan taas fakta. Ei kukaan tuntenut upin Tuota, ykkösmiestä niin en, ennen näitä, näitä kun tuota media alkoi kirjoittaa, Mut, et hänen äh, some-presenssissa äh, niin muualla kuin Twitterissä ja, ja asiantuntijamediassa niin äärimmäisen falskia. Ikävä mm -hmm. kyllä sanoo, mutta se ei vakuuta millään tavalla. Se et... Anteeksi, Instassa tykkäyksiä ihmiset. Että Varmasti saa. Mielestä. Instassa saa tykkäyksiä mm. monenlaisilla kontentilla, kissavideoilla ja tissipyllyjutuilla ja kaikilla mm. muulla. Mutta mm. kääntyykö ne ääni? Ei, kun niin... just näin. Mm. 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 Se, se on se uskottavuusasia, mm. mistä Katleena just sanoi, että, että mitä äänestäjä sitten lopulta haluaa omalta presidentiltään. Mm. Mm. Ja presidentissä on vielä, anteeksi, vai oliko sulla Sanna kysymyskin tulossa sieltä? Mm. <laughs> ja presidentillä on vielä tällainen, että kun mä itse katson presidentti vaikka nyt mtv joka tuli, niin suurin huomio kiinnittyy uskottavuuteen ja johtajuuteen, joka vaan vaikuttaa mm. uskottavalta, luotettavalta johtajalta. Ja sehän on vähän sellainen ominaisuus, että en mä tiedä, mistä se syntyy. Se vaan huokuu mm. ulospäin. Ja jos ajatellaan poliitikkoa, Alexander Stubb tai ketä hyvänsä valtakunnan kovimman tason poliitikkoa, niin he on päätynyt sinne vallan huipulle siksi, että heillä on tämä ominaisuus. Mm. Ja Aaltolalla ei tämmöistä näyttöä ole. Tietenkään, kun hän on mm -hmm. poliitikko. Ja nyt se testataan, ja me nähdään, että se ei riitä siinä, mm -hmm. siinä kilpailussa näiden kanssa. Mm -hmm. mä, mä luulen kyllä, että se on näin, että hänellä ei olisi ollut oikein mitään tehtävissä. Mm -hmm. Sitten loppujen lopuksi kuitenkin. Niin, edes sillä Trump-tekviikalla. Ja vaikka olisi koneisto taustalla mm -hmm. vaikka mitään. Niin, ja ehkä se strategia on myös muuttunut, että kun hän näkee, että hänestä ei nyt presidenttiä tule, niin nyt hän niin ehkä pyrkii muihin asioihin kuin presidentiksi säilyttämään esimerkiksi sen edellisen paikkansa. Niin, ja ehkä siinä olisi sitten. Tota, strategisesti pitänyt etukäteen miettiä tarkemmin se, että mikä on se tapa, jolla voitan nämä muut. Mikä on se tekijä minussa, mm -hmm. Mm -hmm. joka yes. saa mm -hmm. äänestään äänestämään juuri minua, eikä tai jotain muuta. Ja se, se on ehkä sit vaikea löytää, että poliitikot on hyviä siinä, että kun ne havaitsee, että jossakin äänestäjäkunnassa on kysyntää jollekin, niin ne täyttää sen tyhjien. Ja sen takia sinne jää hirveän vähän enää niin tilaa muille pelata. Ja Aaltola on ehkä se vähän semmoisessa raossa, ettei löydy mitään. Joo, ja me, meillä, meillähän on siis presidentinvaaleissa, vaaleissa, mä, mä, kutsun tätä Sauli Niinistö-syndroomaksi, mutta ongelma on siis se, että kun meidän presidenttiinstituutio on hirvittävän perinteinen ja vakiintunut, niin sitten myös presidenttiehdokkaiden täytyy, täytyy niinkö pelata tietyssä raamissa. Kyllä. Ja aika nopeasti, että nekin tuota, presidenttiehdokkaat, jotka on ollut ehkä aikaisemmin tietynlaisia, niin he, he, heidätkin puristetaan aika nopeasti siihen ää, ns presidentille sen muottiin, ja sen takia nämä kaikki tuota, vaaliväittelyt pressavaalia alla ja muuta on ollut aina tämmöistä hymistelyä ja mitään sanomatonta jollotusta. Halua olla niin. pikku niin. Ja just tämän takia siis on helkkutin hyvä, että Aaltola lähti ehdolle. Tosiaan toivoin, että se olisi menestynyt. <coughs> eh, ihan siksi, että se tulee ulkopuolelta, ja olisin toivonut siis räväkkyyttä vielä <coughs> vaan enemmän, mitä hänessä tavallaan alun perin oli. Mutta sitten se on hiipunut pois, ja ehkä painon just kohti tämmöistä presidentillistä imagon rakentamista, tai ainakin yritystä siihen suuntaan. Mutta mm. joo, mut joo että, että enemmän Trumpia. Enemmän Trumpia, mutta <laughs> ei. Vähemmän perhettä. No, tota, äh, niin. katsotaan näitä kärkeehdokkaita nyt sitten. Stub ja Haavisto, eilisessä maaseudun tulevaisuuden kalupissa tosiaan olivat tasoissa, mutta nyt on Stubolun noususuunnalla, Haavisto laskusuunnalla. Mitä siellä tapahtuu, Katlen? Se olisikin kiva tietää. Stubbilla on se etu, että hän on käynyt ikään kuin ottamassa vauhtia vähän, vähän ikään kuin Suomen ulkopuolella. Me muistetaan kyllä nämä sori siitä ja tikkatauluasiat, niistä on aika paljon jo aikaa. Ja Haavisto taas on ollut koko ajan päivän politiikassa ja hän on ollut edellisessä vasemmistohallituksessa. Siellä oli Al-Hol-episodi, joka ei ihan kaikkia ehkä viehättänyt niin kyllä mä uskon, että tällaiset näkyy, jos joten jollain tapaa vähän tuossa kannatuksessa. Mm. Tekikö se Stub sinun mielestä virheen, nyt kun Stubbia ryöpytettiin siitä, että, että, kun hän sanoi vaalikeskustelussa, että Ukraina on jo tuon sodan voittanut, ja sitten toisaalta hän on myös sanonut, että rajalla pitää auttaa na naisia ja lapsia ja vanhuksia, mm. niin oliko tämä sinun mielestä strateginen virhe häneltä? No kyllä, mä ajattelisin näin, että, että, että ja varmaan jokainen ehdokas niitä jossain vaiheessa tekee, ja mä ymmärrän, että kun haastatellaan ja sä oot vähän niin hetken vietävissä, niin, niin tuleeko aina niin, niin kalkuloidusti äh, sanottua sitä, mitä ehkä pitäisi. Mutta mut, mä en tiedä, onko se strateginen virhe, että kun mä mä en tiedä, mitä mieltä mä oon, Ja se, että jos Aleks on eri mieltä kuin minä, niin onko se silloin strateginen virhe vai mutta mä, mä uskon, että nykyisessä turvallisuustilanteessa niin mä luulen, että suurin osa ihmisistä ymmärtää ne mekanismit, mitä Venäjä yrittää meidän rajalla käyttää, mitkä on hybridioperaatioiden tietyt niin toimintamekanismit, syyt ja seuraukset. Ja, ja kyllä mun mielestä niin, niin tämä Aleksin analyysi tästä asiasta niin oli yksinkertaisesti väärä. Siis kummasta asiasta? Ää, tästä, tästä, rajaa, tästä naiset ja lapset. lapset, lapset. Mutta mm. siis Suomen rajajärjestelmähän itse, itse asiassa tosiaankin on tällainen, mm. että siellä raja laissa lukee näin, että, että heikossa asemassa, haavoittuvassa asemassa olevat ihmiset pitää sieltä mm. pelastaa. Eihän sitä kannata korostaa omassa lausunnossa, niin. että se voi jättää myös sanomatta. Niin. niin ja mä en tiedä, onko se laki niin sel selkeä että sitten siellä on aina laissa tulkinnan varaa ja kaikenlaisia poikkeuskuvia. Mutta sitten tämä varmaan pitää paikkansa, mutta mä en ole siitä varma, että nämä tällaiset ikään kuin, miten sitä politiikan ylätason strategiset virheet, niin kuin tämä nyt ehkä voi olla, niin onko sillä loppujen lopuksi merkitystä kamalasti sitten sinne, mitä äänestäjä ajattelee. Et mun kokemus esimerkiksi televisiosta on se, että ihmiset katsoo sukkien enemmän kuin kuuntelee, mitä totta. Saanko se paljon sukkapalautetta? Lopulta, lopulta, <lopulta> nämä asiat voi olla tolosta merkitseviä <lopulta> siinä. Se kokonaisvaikutelma ja kaikki tällainen on, paljon olennaisempaa kuin ne yksittäiset sanat tai just jotkut politiikkavirheet niin sanotusti. Kyllä, tulee Joo, olin tähän tulossakin, että sitten kun kuitenkin vaalien alla käsitellään hirvittävän liuta erilaisia asioita, niin ajatus siitä, että se on olla täysin virheet on ehkä sinällään niin on turha ylianalysoida yhtä lausuntoa, kun annetaan tuhat kuitenkin ennen vaaleja. Ja sitten kun puhutaan näiden voimasuhteiden muutoksesta, niin äh, tuota, jutta on tullut, kisoihin mukaan ja, ja pikkuhiljaa alkaa ehkä vähän löytyä erojakin jopa, jopa ehdokkaista, niin, niin pientä niin kuin, dynamiikkaa ja heiluntaa on luonnollisesti Aivan. Niin kuin, mm. joka tapauksessa. Kyllä, juttahan siis otetaan tuostakin, että juttu on tullut kisoihin mukaan. Hän tuli myöhässä, aika paljonkin myöhemmin kuin muut ehdokkaat, uh, mutta tuota, onko tämä etu vai haitta? Voiko urpilaisen jotenkin ympärille muodostua joku jutta-ilmiö, joka sitten nostaisi hänet ehkä kakkoselle? Se vaatisi aikamoista karismaa, että nyt syntyisi tämmöinen jutta-ilmiö. Mielestäni oli hauska, että siinähän yritettiin tällaista, että Sanna mariin kävi siellä kampanjan aloituksessa vähän liimaamassa omaa henkilöbrändiään sinne mukaan, että hänen sädekehänsä siirtyisi urpilaiseen, mutta en mä usko, että he siirtyy. Joka oli siis aikaisemmin kampittamassa urpilaisesti. Niin, niin. <laughs> Joo, ja siis äänten testamenttaaminen on supervaikeata, koska ihmiset äänestää henkilöä, ja, ja Katleena ei voi päälle liimata omaa imagoansa vaikka mulle. Se ei vaan niin yksinkertaisesti toimi. Vaikka toini. moni sekoittaa meidät. No niin, ei niin, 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 just näin. Hyvä, hyvästä syystä molemmat on kauniita ja, ja komentajia. Niin Mu, no. Mutta niin ajatuksen, aj, aj, ajatuksen tasolla, että, että jos puhutaan strategisesta virheestä, niin mä väitän, että, että Jutaan ison strateginen virhe oli se, että hän tosiaan viivytti tätä kisoihin lähtöä näin Kyllä. pitkään. Mm. Ja sitten puolueen ja kävi turuilla ja toreilla retuuttamassa pahvijuttaa. Ja siitä mä sitten hauskaa. laitettiin somekuvia ja kaikkea muuta. Tai mullakin niin kuin kierros, kun Että et ainakin mm. olla sitten, et, eli ottakaa mm. ainakaan sitä pahviuttaa sinne mukaan. Se tulee sanottuna, että onko hän oikeasti sitoutunut, kiinnostaako häntä, yritettiinkö viimeiseen asti Sanna Marinia, kun hän ei suostunut. Mm. Okei, okay, odotetaan, toi vaikka Jutta. Niin, niin. Mm. että joku sen. Mutta jos ajattelee mm. sitten toiselle kierrokselle menijöitä, näistä asetelmista, mitä nyt tiedetään, niin mä sanoisin, että Aleksander Stubb on lähes varma voittaja, koska meni hänen kanssaan, tai sanotaan näin, että jos hänen kanssaan menee toiselle kierrokselle kuka tahansa muu kuin Jutta Urpilainen, hän voittaa. Siis Aleksander Stu voittaa. Mm -hmm. Ja jos Urpilaisen pääseminen toiselle kierrokselle on epätodennäköistä, niin silloin Aleksander Stu on lähes varma voittaja. Mutta jos Urpilainen menee toiselle kierrokselle, niin silloin voisi olla mahdollista ehkä, että syntyy tämmöinen... Mm -hmm. Toki hän ei ole, Tare Halonen on ollut naispresidentti, mutta siitä huolimatta hänen sukupuolensa ympärille voi muodostua jonkun näköinen ilmiö. Ja ylipäänsä hän on ainoa, joka jotenkin voisi niin. erottua Stubista sillä tavalla, että hänen taakseen muodostuisikin jotain. Voisi olla ne, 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 jos. Niin. Mutta mä en usko, että Haavisto esimerkiksi, jos Haavisto ja Stub on kakkoskerroksella vastakkain, niin on vaikea nähdä, että Haaviston taakse kumuloituisi kaikki ne äänet, jotka siellä on tavallaan vapaasti tarjolla. Ja sitä, kan sitä kansanliikettä siis ei tällä hetkellä näy Haaviston ei. takana. Saatellaan viime vaaleja, kun oli niinku todella kova pöhi <coughs> pöhinä Haavistolla, niin nyt sitä ei vaan niinku ole. Missä se johtuu? No siis, siis retoriikassahan tunnetaan käsite, kairos on tietty hetki, joka on se oikea. Ja Haaviston kairos oli 2012. Mm. Ne konsertit ja kansanliikkeet ja kaikki, ja se oli aika pienestä lopulta kiinni. Mm. Ja varmaan Sitten. hänen tota, seksuaalinen mm. suuntautuminen, va suuntautuminen vaikutti siihen homoseksuaalisuus. Se oli todella uutta ja ihmeellistä. Se oli tahdonkampanjan on... aikaan mm. niin. Niin. yksi yks Et Nyt se on jo vähän niin kuin mm. business as usual. Et siitä mm. ei saa enää... Toki se oli hänelle myös haitta. En mä sano sitä, Suomessa mm. on paljon ihmisiä, jotka... Tiedän siis <laughs> niin. vaikka kuinka paljon ihmisiä, jotka jätti äänestämättä häntä pelkästään siksi, että hän on homoseksuaali. Mutta mm. toi, hän sai myös nostetta sieltä, varsinkin sieltä punavihreästä liberaalista mm. kulmasta tämän... Mm. Tota, ominaisuutensa takia. Mutta sitä ei tule enää, koska se oli ja meni. Niin, ja kairos, kairos katosi. Nä, näin, mäkin väitän, että jokaisella on, on, on hetkensä ja niinku aika selkeästi, kun katsoo vaikka Aleksin somea ja vertaa muihin, niin, niin Alex käy ä, satojen ihmisten kanssa lenkeillä ympäri Suomea ja on pöhinää ja, ja tuota, stuppilat tarjoaa kahvia näin päin pois ja sitten katsoo Reenin tai Haaviston tai Aaltolan tai, tai Jutan juttuja, niin, niin, sitä samaa nyt ei vaan niin ole näkyvissä. Ja, ja varmasti Katalina kirjoittaa meille näiden vaalien jälkeen kirjan asiasta, joka ei lukea <tosilutu> hyvin, hyvin <tosilutu> isolla mielenkiinnolla. Mitä kannattaa? jos hänellä oli kaksi prosenttiyksikköä niin ni, ni, noussut, noussut oli 12 prosentissa, oli tuo maaseudun tulevaisuuden kannatus. Hän oli mennyt Olli Reeni ohi. Miltä se näyttää ja. se kampanja siellä? Tähän Tähän vaikuttaa, tai, aivan, tai ehdot kuusi. joo, siis tähän vaikuttaa aivan älyttömästi Venäjän toimet, koska mitä isompi uhka ja paine meillä on itärajalla – ja hybridivaikuttamisesta, niin sitä enemmän hän tämmöinen antipuuttin ehdokas tai hyvin tiukan linjan ehdokas, se, se, sataa heidän laariinsa. Eli käytännössä silloin halla ja Stub on tällaisia. Mutta jos taas tapahtuisi nyt tammikuussa ihme ja Venäjällä, Venäjäkin romahtaisi siellä valta kaapattaisi ja näin, ja me ei ehkä enää, ihmisille tulisi saada tunne, että ei me tarvita välttämättä jämäkkää kovaa johtajaa, niin hän voisi olla, että taas vaat lähtee kääntymään, että esimerkiksi Haaviston kannatus voisi vähän nousta. Mutta tässä tilanteessa mun se on selvä juttu, että hallaahon kannatus nousee. Mm -hmm. Joo, kyllä, kyllä maailmantilanne niin pelaa hänen puolelleen siinä mielessä, ja tuota, Jussille on totta kai annettava se, että hän on ollut hirvittävän johdonmukainen ja jämäkkä tässä niin mm. turvallisuuspoliittisessa nyanssissa, ja, ja hän nyt niin kuin kapitalisoi sitä, sitä vanhaa. Hän, hän on hirvittävän helppo näyttäytyä johdonmukaisena ja, ja mm. tuota, hy, niin kuin kaukaa viisaana. No hän on ollut kaukaa viisas ja, ja niin edespäin, niin, niin mikä siinä. Mm. Ja toki tässä on myös se, että, että jos verrataan Jussia ja, ja Aleksia, niin Jussi oli vielä vähän niin kuin politiikan ulkopuolinen silloin, kun Alex oli vielä pää, niin kuin jo pääministeri mm, tavallaan, tosiaan. että, että tuota, äh, Alex on ehtinyt ähm, Aleksilla oli vähän niin kuin velvollisuuskin olla silloin tämän meidän vanhan niin kuin jälkisuomettumisen ajan niin kuin retoriikan ja maailmalla ja muuta. Siis koko meidän yhteiskunta oli nivoutunut sen kummallisen ajatuksen ympärille, että Venäjä itse on meille niin kuin tosi hyvä naapuri ja, ja kaikkea muuta. Ja, ja tuota Jussilla oli tavallaan vapaus olla eri mieltä ja hän oli oikeassa. Et mä en halua niin kuin esittää, että, että Jussilta pitäisi ottaa jotain pois mm. sen takia, että tilanne oli tämä, mutta tilanne oli tämä joka. Nyt on ollut uutisissa itse asiassa tämä, että halla teki rikosilmoituksen tästä oululaisesta komikko Iikka Kivestä, joka oli sitten kutsunut häntä fasistiksi jossain tuolla X-some-ketjussa ukrainalaisen ö, julkisuuden henkilön ö, tweetin alla. Hmm. Niin, mitä sä ajattelit tästä? M mikä tässä oli? Miksi hän toimi näin? No mä just ajattelin tässä äsken sitä, että halla on esimerkki siitä semmoisesta ehdokkaasta, joka ei tee strategisia virheitä. Että hän on just johdonmukaisesti koko ajan ikään kuin aina valitsee oikeat vastaukset ja kaikkea muuta ja on älykäs ja niin poispäin. Mutta tämä on minun mielestä strateginen virhe. Mä en tiedä, onko hän hakenut tällä kenties näkyvyyttä vai ihan aidosti on sitä mieltä, että hänen kunniansa on loukattu. Vaikea sanokkumasta on kysymys. Mutta hän on koko hänen poliittisen uransa ajanut siis laajaa sananvapautta ja hän on siis eksplisiittisesti suoraan sanonut lehtihaastattelussa, että hän hyväksyy sen, että häntä haukutaan rasistiksi, fasistiksi ja natsiksi, eikä hän aio niistä tutkintapyyntöjä mm. tehdä. Ja nyt sitten hän kuitenkin tästä tekee sen tutkintapyynnön. Se ei ole asiallista, se on asiatonta. Tämä koomikko Kiven kommentointi eikä varmasti pidä edes paikkaansa, mutta se ei kuitenkaan ole asia, jonka kuuluisi ylipäänsä olla rikos, eikä se mun mielestä kuulu olla asia, joka tuossa asemassa siis valtakunnan kakkosmiehenä, jos ajatellaan, että presidentti on ykkönen ja puhemies on kakkonen, tekee siitä rikosilmoituksen. Tämän voi ehkä ajatella sillä tavalla, että jos Sauli Niinistöä nimiteltäisiin fasistiksi Twitterissä, niin tekisiköhän rikosilmoituksen siitä, Ku kukaan ei voi... Kuvitella, että hän tekisi sellaista, koska mm. hän on niin paljon sen yläpuolella, niin. että ei, ei semmoinen vaikuta hänen kohinaa. Miksi hän toimii näin? Miksi nyt juuri? Oliko tämä niin vaalikikka vai johtuuko se siitä, että tämä meni ukrainalaiseen levitykseen? Tämä johtuu siitä, että jopa halla on tunteet. Eli äh, silloin... Mikä on yllättävä, <laughs> tämä on yllättävä, yllättävä väite. Mutta siis kysymyshän on siitä, että se, on se oli hänelle varmasti upea hetki, kun hän piti... Mm. Ukrainassa puheen Ukrainaksi. Ja se oli todella arvostettu ja kunnioitettu puhe. Ja se tilanne, kun merkittävä ukrainalainen, taisi olla journalisti, jos mä oikein muistan, ja, kehui. Ja ja, Ilja joo, ja. Kehui, ja arvostettu kansainvälinen julkinen tunnustus. Ja joku kehtaa tulla sinne väliin, selittää jotain, mikä on paitsi, että se on epäkohteliasta käytöstä ja niin, asiatonta ja tuskinpa nimenomaan edes fakta niin se saattoi mennä kyllä pikkusen tunteisiin. Mm. Ja siinä kohtaa unohtuu se oma periaate, että antaa mölistä ja tulee sanoa, että tämä ei ole ok. Tämä on sama juttu kuin juhlissa, joku käsittelee presidenttiä, kättelee presidenttiä ja toinen tulee väliin sanomaan, että älä kättele tota, se on tyhmä, mm. se on epäkohtelias. Me ehkä tässä, mm. tässä on siis, tämä on ihan mm. hyvä huomio ja, ja siis, tota, jos ajatellaan, että Helsingin Sanomien pääkirjoituksessa olisi sanottu hallahaa fasistiksi, mm. sitten sen ehkä ymmärtää, että hän tekee tutkintapyynnön mm. siitä, mutta tämä on niin merkityksetön, tämä on niin mitätön asia, joku Iikka Kiven twiitti. Mm. Kukaan tiennyt sen twiitin olemassaolosta ennen tätä. Nyt sen tietää kaikki. Mm. Et se tavallaan se voimasuhde on siinä niin päälaillaan koko ajan. Että mm. mun mielestä, niin kuin mäkin olen tässä pohtinut, että no oliko, tai aina poli, kun poliitikot tekee jotain, niin aina sitä alkaa spekulointi, että no oliko tämä harkittua ja, ja tuota, oliko taustalla jonkinlainen... Tuota, elegantti salaliitto maailmanmuokkaukseen ja, ja näin päin pois. Ja, ja lopulta olisiko se yksinkertaisin selitys tosiaan kuitenkin se, että nyt vaan niin kolahti vähän liian lujaa, että jos, jos Ukraina mm. on niin maana Halla-Aholle rakas ja sitten tämä tunteikas ja sinällä erittäin hyvä puhe, ja, ja sitä yritetään sitten viedä tämmöisellä niin erittäin venäläisellä retoriikalla vielä. Että mm. et Jussi on hirvittävän kuulusa siitä, että hän pystyy todella Äh, tuota, hienosti aina vetämään vastapalloon, argumentoimaan tai vähän näpäyttämään. Ja, ja nyt jotenkin se, ja et, varsinkin kun oli niin helppo tilaisuus, että et kun venäläiset on haukkunut fasisteiksi kaikkia niin, niin, viimeiset sata vuotta, jotka, jotka on jollain tavalla heidän niin, niin, imperialistisia hankkeita vastaan, niin, niin, ja sitten koomikko Kivi tulee tällä samalla retoriikalla lyömään, niin on ollut todella helppo paikka ottaa vastapalloa. Niin. Sitten se meni tähän. Niin musta tuntuu, että nyt mm. vaan niinku lipsahti niin. Ja sitten saattaa niin. olla vielä Hallahan, sellainen haittapuoli, että mm -hmm. koska ton ne tutkintapyynnön menestymistodennäköisyys on lähes nolla. Mm -hmm. Että et mm -hmm. se ei voi päätyä oikeuteen, ja jos se jotenkin päätyisikin oikeuteen, niin se, siitä ei ikinä voi tulla tuomiota. Mm -hmm. Niin varsinkin, jos se ehtii ennen presidentinvaaleja, en tiedä voiko niin käydä, mutta joka tapauksessa, mm -hmm. niin se näyttäytyy silloin vielä enemmän sellaisena turhan mm -hmm. Mm -hmm. Niin. Ja, että tota, ja toisaalta, jos siitä tulee tuomio, niin se on sitten Suomen sananvapauden kannalta aivan hirveä asia. Ei voi sanoa tämmöisiä asioita mm. julkisesti. Tota, no, mennään sitten vielä Olli Rehnin. Olli Reen oli tosiaan niin pudonnut. Se oli neljäntenä. Hän oli nyt, ja hän oli jossain vaiheessa, Olli hän oli niin ykkös ennakko-suosikki. Ja nyt näyttää siltä, että se kampanja on vähän jäänyt, jäänyt lähtötelineisiin. Mitä siellä on tapahtunut? Olli Rehn? Joo. Äh, hänhän on kuinka, ku, kuinka Julma sisään sanoo, mutta hän on valitettavan persoonaton. Hän on älykäs, koulutettu, kokenut, siis asiantuntemusta ei puutu, Kyllä. mutta hän on persoonaton, vähän varovainen ja lisäksi keskustapuolue on aivan levällä. Sieltä ei löydy siis kerta kaikkiaan tukea. Ja sitten jotain, mä katsoin esimerkiksi Olli Rehnin Instagram-fiilin, mikä on tärkein tiedonlähde, <laughs> mutta siis, että et siellä on sellaisia kuvia missä hän on hän on näissä ehdokas kuvissa ja sinne on siis jotenkin niin kuin trikattu liimattu tonttulakki hänen päähänsä. Ja, ja kampanjavärinä on myös tämmöinen vaalean violetti. Mä en ihan ole varma, että onko tämä kovin ammattimaisesti suunniteltu tämä kampanja. Niin, vähän semmoisen lifestyle-blogin näköinen. Ja siinä on tämmöinen niin. Myöskin aika paljon siis ominaisuuksia, että vakaa, rauhallinen. Ja tavallaan tämä tylsäkin, niin eikö sitä voisi kääntää jotenkin positiiviseksi, Juh. mutta näin ei ole käynyt. Et, mit, mitä siellä niin tehdään väärin? No se, sen kun tietäisin, niin olisin varmaan yhtä menestynyt, menestynyt tuota, alalla niinku, Katleena, mutta tuota, Mulle on vähän, vähän niin kuin mysteeri se, että kun tosiaan oli sanomassa, että Olli kuka, koska ei, ei vaan ei lähe. Mm -hmm. Mutta se, että, että kun hän on superkova substanssiosaaja ja hirvittävästi on poliittisia sulkia ja substanssisulkia hatussa ja kaikkea muuta. Ja nyt ei vaan saada sitä konetta niin revittyä käyntiin millään. Ja mä väitän, että se, se, lopulta se syy on siinä, että keskustalla on puolueena semmoinen vähän samanlainen aatteellinen aika kuin kokoomuksella oli ehkä kymmenisen vuotta sitten. Te oikein tietty, mihin ollaan menossa. Vähän ehkä peesailtiin muita ja, ja viestintä näytti välillä vähän falskilta. Ja sä voit olla niin Ää, tuottaa, tämmöinen pressaehdokas kun haluat, mutta sä tarvitset sen toimivan koneisto sinne sun taakse. Ja nyt kun Kepulla on tämä aatteellinen etsikkoaika, heidän kenttä on levällään, he ei tiedä minkä takia he on olemassa, mm -hmm. niin heidän on todella vaikeata saada niitä massoja sinne Ollin taakse ää, tiedätkö, Näyttää hyviltä niissä kuvissa ja tsemppaamaan häntä somessa ja mm -hmm. viemään sitä viestiä eteenpäin. Mä luulen, että se on se juurisyy kaikkiin näihin on. Ja sitten siinä voi olla myös sellainen, että on se Yhdessä hetkessä Olli Rehn voisi menestyä tällaisena samanlaisena ehdokkaana, koska leikitään, että on eri äänestäjät esimerkiksi silloin kysymyksessä, mutta myös vastassa muut ihmiset. Ja se, kuka sattuu kulloinkin olemaan vastassa, niin voi olla, että, se, että hänellä on joku assetti, eli siis etu, etu, niin voimavara, ja se on, se on tämä työllisyys ja rauhallisuus ja ennaltaarvattavuus. Mutta juuri tässä porukassa se, se ominaisuus ei ole sellainen, joka tulee kunnolla esiin. Se ei niin kuin saa aikaan hypetystä ympärillä, mutta sitten jos olisi, jotain, jos olisi riehakkaita Trumpia koko ajan siinä ympärillä Joo. pyörimässä. Sitten <coughs> voisi olla, että <coughs> nyt on ollut niin <coughs> jaa, ja, <kyllä>. ja, <coughs> Totta, ja. Ja, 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 mä oon käsittänyt, että hän on, hän on huumorintajuinen ihminen, en ole koskaan tavannut, mutta muistan, että pieni itseironias ihan paikallaan. Jos olisi tämmöisiä iskulauseita, että tylsä, mutta tiukka. Varmaa, mm. harmaa, mutta harkitseva. Kyllä. Että olisi oikein tietysti tuotusta esiin. Ja oli se yksi vitsi albiinoista ja sitäkin joutui. yritti vähän revitellä. Mutta... Joo, samaa Katsotaan vielä nämä pienemmät ehdokkaat tai, tai muut ehdokkaat. Siellä on, mitä, ketä siellä on? Li Anderssonia ja Sarjessa ja hiha, Jalli Sarkimo. mitä huomioita, onko huomioita heistä? Ei oikeastaan. Ei mitään. Ei, niin, niin, ei, mutta ei näy, ei, näy, missään. Että tietenkin mm -hmm. Vasemmistoliitolla, Li Anderssonilla, niin heillä on oma base, He, heillä on vahva niin pohjakanattaja-kunta, mutta tota, me kaikki tietää, että se on liian pieni, mm -hmm. että se riittäisi yhtään mihinkään. Ja, ja sitten lopuilla Jalliksen prokkissa on yhden miehen projektia, sillä selvä, ei mitään chanssia. Mm. Et, ei ole hirveästi niin yeah. Ei ole mitään sellaista taikatemppua, millä nämä ehdokkaat pystyisivät nousemaan haasteeksi. mm hän varmaan sitä vain julkisuutta, eikö vaan? Ehkä ei, Ehkä näin. Mun mielestä on just näin, että Li Andersson näyttäytyy siis vasemmistoliiton poliitikkona, joka käyttää presidentin vaali, vaaleja hyväkseen vasemmistolaisen agendan ajamisessa. Mm. Ja se, eikä hän mitään muuta varmaan tavoittelekaan, niin sen hän sillä saa. Ja se on just vähän sitten näin muut, niin kuin Tere sanoi, että ei niistä ole mitään sanottavaa kammasta. Ei ne, ne, ne näy missään. Tässä oli just tutkimus siitä, miten medianäkyvyydestä näiden poliitikkojen välillä tai ehdokkaiden välillä yli eniten Medianäkyvyyttä on saanut Pekka Haavisto ja toiseksi eniten Alexander Stubb ja neljänneksi eniten muuten Mika Aaltola, jonka kannatus on siis kolme niin. mutta hänen siis medianäkyvyytensä on paljon Nä suurempi. Näkyvyys ei ole ääniä. No, Mä luetaan niitä Aaltola-juttuja. Ja, ja, se on mielenkiintoista, siis, että kuitenkin tunnettuus ja näkyvyys on kuitenkin hirvittävän tärkeää asettaja poliitikolle, mm -hmm. niin tiedän kokemuksesta, että meillä on esimerkiksi paljon kovia tekijöitä, nyt nousi eduskuntaan viime vaaleissa vaikka Nora Fagerström tai tai tuota, Susanne Päivärintä, mm -hmm. jotka on siis todella tunnettuja. He on hyviä poliitikkoja, mä en siis halua millään tavalla vähätellä heidän tekemänsä duunia, mutta mm -hmm. se, se vaan mun mielestä osoittaa sen, että se tunnettuus on lopulta kuitenkin melkeinpä se tärkeä asia. Melkein tärkeämpä kuin se, mitä sä sanot, niin on se, mm -hmm. kuinka ihminen tietää sun nimeä. Ja se, se, ja se ei jostain syystä, se ei nyt kapitalisoidu esimerkiksi Aaltolan kohdalla Ei, yhtä. ei se silloin kapitalisoidu, jos, jos vaalikampanja on lumenheittelyä ja semmoisia epämääräisiä lausuntoja, missä dissataan mediaa ja, ja muita kilpakumppaneita. Niin. Niin. Mm. Ja tässä muuten aika usein sanotaan, että rahoituksella on hirveän merkitys, että Stubin äh, budjetti on tosiaan puolitoista miljoonaa, mutta tästä on olemassa tutkimusta, että, että ne... Ehdokkaat, jotka saavat paljon rahaa taakseen niin kuin kerättyä, niin ne on myös suosittuja. Ne on, ne on karismaattisia. Se raha kerääntyy sen vuoksi sinne. Yes. Juuri niin. Syyt ja seuraukset täytyy niinku aina siinä rahan ymmärtää. Ja sitten myös se, että melkein jopa tärkeämpää, ne, ne joilla on rahaa, on yleensä heitä, jotka on jonkinlaisia mielipidevaikuttajia vähintään omissa piireissä. Se, että sä saat joltain vaikka X euroa rahaa, niin... Paljon tärkeämpää kuin se raha on se, että tämä ihminen vie sen hyvän sanan sinne omaan verkostoon. Se on se tärkeä asia. Se raha on lopulta aika merkityksetöntä sitten. Niin, pitäisikö vielä, olisiko vielä, mitä voisi tapahtua, että tämä kahden kärke menisi uusiksi? Että siellä kakkoskierroksella ei olisikaan stupiahaavisto. Onko se semmoinen mahdollista? Jos Venäjä jatkaa aggressioitaan tätä rataa, niin kyllähän siellä siis se on mahdollista ehkä aika epätönnäköistä, mutta siis, että Hallahu alkaa ehkä kolkutteleen siellä jossain mm. kohtaa, mikä tarkoittaa, että haavisto putoisi. Mutta se tarkoittaa toki sitä, että sitten uhka jotenkin kasvaisi meidän silmissämme. Joo, kyllä mun mielestä niin kaikki on tietenkin aina mahdollista. Toiset asiat vähän epätodennäköisempiä kuin toiset, mutta iso turvallisuuspoliittinen mullistus, just mm. niin kuin Katleena sanoi, saatte jollain tavalla keikauttaa vaakaa johonkin suuntaan. Ja sitten nämä niin sanotut strategiset virheet tai, tai ihan, ihan vaan hylmät virheet. Siis mm. se, on... Joku paljastus. Ehkäpä, niin. ehkäpä mistä niin. sitä tietää, minkälaisia tuotta, juttuja siltä sontalaatikosta on nyt kaivettu, että tuleeko vielä ennen tuotta, vaalipäivää jotain. Tulee. Ja, no niin, no niin, no niin. Jotain tulee, mutta se, mutta se että tuota, me, me kaikki tiedetään, että, että jokainen ykkösvitjan poliitikko on joskus ollut jossain kohussa tai tehnyt jotain tai sanonut jotakin tyhmää, joka ainakin hetkellisesti on sitä, niin kuin, sitä sädekehää himmentänyt. Ja muutama tämmöinen iso moka, niin saattaisi vielä kattaa johonkin suuntaan. Niin, mä myös ajattelin, just, että täytyisi löytyä joku tämmöinen... Tota Alexander Stubin salainen menneisyys, mafiapomona ja huumetiinerissäkin <coughs> tai muuta. Ja no sellaista ei varmasti tule. Jotain kompromaattia, siis jotain tämmöisiä ikäviä paljastuksia hänestä voi tulla, että, että vastaehdokkaat vuotaa niitä lehdistöön, mutta pitää muistaa, että kokoomus tekee täsmälleen samaa. Ne vuotaa vastuussa ihan yhtä lailla niitä, niitä sinne lehdistöön, eli myös heistä tulee todennäköisesti jotakin vielä tässä loppumetreillä. Eli en mä oikein usko, että sitä mikään ihan hirveästi keikauttaa. Ainakaan sitä, että stub menisi toiselle kysymykselle. Jo, jo, se, se, on käytännössä jo se, että hän putoisi toiselle, se on olisi, se olisi hyvin evätänä, niin. just, just se, että kuka tulee kaveriksi sinne. Joo. <coughs> kiitos teille. Hei, kiitos itselle. Kiitos, kiitos, kiitos myös katsojille ja äh, oikein hyvää joulua. Me nähdään muuten vasta joulun jälkeen, eli ensi viikolla Sanna Ukkola-show on joulun vietossa. Kiitos seurasta, moikka! thank you